Moi. Koronatestaamisen tilanne on ihan skandaalimainen. Hallitus tekee varmaan parhaansa tilanteen korjaamiseksi, mutta tilanne johtuu juuri siitä, että koko kesän hallitus laiminlöi riittävän varautumisen tähän syksyyn, vaikka kaikki kesällä puhuivat siitä, että syksyllä tilanne tulee olemaan hankalampi. Sitten mediakritiikkiä. Ulkopoliittisen instituutin Mika Aaltoila sanoi keskiviikon A-studiossa, että hän on huolissaan siitä, että koronatilanne voi johtaa demokraattisissa maissa siihen, että media omaksuu eräänlaisen valtioneuvoston hallituksen tiedotuskanavan roolin, eräänlaisen hallituksen äänitorven roolin. En tiedä, tarkoittiko Mika Aaltoila juuri Yleisradiota, mutta hänen kuvauksensa sopii Yleen kuin nenä päähän. Nimittäin iltaillan jälkeen ministerit tulevat uutisiin ja tai A-studioon selittämään parhain päin hallituksen tekemisiä, ja oppositiota ei näy yhtään missään. Esimerkiksi samana keskiviikkona ministeri Kiuru oli sekä Ylen 8:30 pääuutislähetyksessä että sitä seuranneessa A-studiossa. No ei ole ihme, että Ylen niihin uutisiin ei mahtunut sanaakaan siitä, että kokoomus on ainoana puolueena Suomessa esittänyt konkreettisen keinolistan siitä, miten tähän maahan saataisiin noin 100 000 uutta työllistä. Sen jälkeen ministeri Haataisen onkin hyvä sanoa, että en minä tiedä, mitä kokoomus haluaa. Ilmeisesti hänkin on yrittänyt katsoa asiaa Ylen A-studiosta tai uutisista. Ja sitten vielä sanotaan, että kokoomus on koomassa, kun ei missään näy. No ei kai näy, kun ei kutsuta näkymään. Sitten viikon viherkimara. Vihreiden varapuheenjohtaja Fatim Diarra pummasi itselleen ja sai pyöräliikkeeltä noin 3000 euron arvoisen sähköpyörän, siis ilmatteeksi. Se on vihreiden mielestä kai ihan ok. No mitä jos kokoomuksen varapuheenjohtaja olisi vaikka joltain matkatoimistolta pummannut esimerkiksi 3000 arvoisen Dubain matkan sitä vastaan, että laittaa sinne nettiin sitten upeita kuvia sieltä uima-altaalta. Niin olisiko sekin ollut vihreiden mielestä ihan ok? Eli se, mikä vihreille on sopivaa, niin muiden puolueiden kohdalla se on korruptiota tai skandaalimaista. Vihreiden korkeampaa moraalia osoittaa sekin, että sen jälkeen, kun Iltalehti paljasti tämän asian, niin sen jälkeen vihreiden varapuheenjohtaja Diarra on maksanut pyörän hinnan takaisin tälle pyöräliikkeelle. Toinen asia. Vihreiden ministeri Ohisalo syrjäytti pätevän naisen valtion viraston eli maahanmuuttoviraston johdosta ja nimesi tilalle vähemmän ansioituneen miehen. Näin vihreät edistävät tasa-arvoa ja naisten aseman parantamista valtionhallinnossa. Eli jos joku muu puolue tekisi tämmöisiä, niin se olisi hirveätä naisten syrjintää. Mutta kun vihreät tekevät tämmöistä, niin se on ihan ok. Älkää tehkö niin kuin me itse teemme, vaan tehkää niin kuin me puhumme. Tämä tällä kertaa. Moi!